No, näin sitten. 4 tuntia myöhemmin. Eeppinen yritys taivaasta maahan. Tästä se alkaa. Tuohon se loppuu. Ja minä tässä katson, kun hän tippuu. Nyt. Dang it. Sä mä testaa sama. Best friends forever, friendship never dies. Yeah! You know, best friends forever. No mä en näe mitään. Mitä? pois Oikeesti, kato! Best friends forever. Yeah! Can't see shit. Se kuoli. Se kuoli! Kaikki mun 3,5. Mä pidän sen Siinä on se metalli. Haluatko sulla? I'm going! Arttu, lopeta se suuallinen. Noniin. I'm going! Äkki kokeilee. Mä yritän vielä kerran. Äkki. Tiedä se. Voiko se taas tuolla? Eeppinen seikkailu. Mä ajattelin, että mä tipun sinne. Nyt on Jonipodi 1, 2, 3 se vuoro. Kuoleva sika. I'm a pig. I'm a pig. It's going to take a long time. Mut sulla on pilvet kestää. Ender on pilvet päällä. Ei hemmetti. Ei, siinä on Tarvii risti. dirtin. Se on risti. Siinä risti Missä se on? perseemme. Opetutti pyllymme. Mä oikeastaan ikuisuus tehty. Hei, noni. Missä vittu se? Pilvi tulee. Sä mulle vaan, Joni, se nyt hyppää sen. Eikä se levinnyt, se kuoli maahan. Hei, se on laava. On the weekend. Where those pictures? Jättää sitä, ei se nyt tappaa. Mä en pystynyt syöttämään sitä. Se kuulosti Jonille joka aamu. Ne pois. Ei saa. Mulla on niin kokonato. Ui hemmetti, mä menisin hemmettiin. No voi hemmetti, mä otin hemmetti. It's next to my fucking door. Sulla on hyvä. Mistä vetot se hyppää kohta siihen sinne? Hihi. Se hyppää noihin laddereihin kohta siihen. Otti. Hyppää samaan aikaan. Eikö hyppää samaan aikaan? Eikö mä annan mun luut Artuun? Aika mä paussa hartu. Hei, Mä me revin äkkiä ne Artu irti susta. kotiin. Okei, niitä. Mä otan susta ne sun luut irti ja syön ne. Kukaan haluaa. Autoharrastus. Teidän piti hypätä samaan aikaan. Joni, sun piti hypätä niinku peiliin. Oota. Ulosta. Missä oli vielä mun? Joni, mä vilkutan. Mä vilkutan. Mäkin vilkuta. Every weekend, where those Jos pictures. toi pilvi pysyy tossa, niin mä vaan tuun pilven läpi. Se on bling. Mä näen Joni sut jo. There it is. There it is. Hello, my babes. Se on kamala! Ei mä Säkin kauhean. Sä kantat Joni. Mä en ois tippunut näin pitkälle, että mä en ois pitänyt tätä. Kyykkypää. Pakoon. No niin, hypätään samaan aikaan. Mä en päässyt suut pakoon.
sotaan. Oota. Ei, luksumauta vaan sotaan. Okei, no varmaan kattoo ennen kuin mä pääsen sinne. Ei haittaa. No, palikkaa hyppää aika paljon. Palikka. Ei se kuutiopää. Oliko sun muut siis nallepus? On weekends, I'm like, where those